Arto Pekonen on nimi ja asun tässä Muonion kirkonkylällä Erisjoen varressa. Ja sitten olen tuossa Muonion melojissa ollut aika pitkäänkin jo tässä matkassa. Olen sanoa, lapsesta asti niin harrastellut. Välissä on ollut enemmän ja välissä vähemmän väkeä. Ja nyt on taas niin piristymisen merkkejä tässä ollut. Ja on kalustoa hankittu ja muuta. Ennen meillä oli enemmän tuommoista kilpahommaa ja nyt on tuommoista retkimelontaa ja muuta. Ja toimintaa kuitenkin on ylläpidetty koko ajan ja kaikenlaisia hankkeitakin tässä menossa. Tommi Taimi on nimi ja tällä hetkellä asun tuolla Muonion Toras-Siepissä. Ja mistä tämä kyseinen Jerisjoki saa sitten vähän niin kuin enemmän alkuunsa sieltä sitten valuttelee tänne käsiin. Riippuen vähän aina sitten kavereiden kaikkien niin kuin elämäntilanteesta, niin enemmän tai vähempi sitten osallistutaan. Että nyt oli muutama semmoinen hiljaisempi vuosi tuossa oikeastaan meillä meloissa, mutta nyt kaikilla rupeaa olemaan sitten jo lapset sen ikäisiä, että niin kuin pystyy taas irtoamaan vähän niin kuin tämmöiseen muuhun toimintaan ja sitten ehkä myöskin sitten vähän niin kuin rakentaa niille lapsille niin kuin harrastusmahdollisuuksia. Alkaa semmoinen niin kuin meidän ikäpolvi niin kuin ehkä satsaamaan enemmän sitten siihen. No se tuo Teemu sen keksi. Se on tuommoinen palopää meillä tässä seurassa, että keksii tämmöisiä hyviä ajatuksia. No kyllä ei vähän naurattaa, että mistä se puhut. Minun nimi on Teemu Myllynen, asun Muoniossa ja mä toimin nuohoojana Muonion kunnan alueella ja teen sitten muita töitä Muonion kunnan ympärillä myös. Mä näin joskus Ranskassa varmaan 15 vuotta sitten, kun joku surffasi semmoisessa aivan ääpättömän pienessä aallossa ja ihmetteli sille, että oho, niin ne vaan pystyy siinäkin sitä tekemään semmoisessa siis tämänkorkuisessa. Ja sit mä rupesin ensin vähän haaveilemaan, että jos saisi jonkun pienen vaan itse kyhättyä jonnekin. Mut sit mä tajusin, että onhan niitä rakennettu ihan oikeastikin kaupunkeihin. Ja rupesin ottaa siitä selvää. Ja se on ollut mulla mielessä muutaman vuoden. Ja sitten viime talvena sain aukastua suun tuolla kunnassa. Ja nehän otti sen ihmeen positiivisesti vastaan. Ja siitä sitten onkin ruvettu sitä suunnittelemaan ja tässä sitä mennään. Mehän surfataan jo ennestäänkin Muoniossa. Ja olosuhteet on ihan tosi hyvät, mutta sitä vaan kestää niin vähän aikaa. Se on kevät tulvalla noin 2 viikkoa. Niin nyt jos tehtäisiin samanlainen paikka kuin jossain muualla Euroopassa, missä voidaan säätää sitä aaltoa, niin me saataisiin se mahdollisesti toimimaan koko kesä. Me suunnitellaan nyt keskelle Muonion kylää, siinä virtaa Jerisjoki, niin siihen sillan kupeeseen ja Jerisjokeen olisi tarkoitus tehdä semmoinen surfiaalto, niin että kun me nostetaan ne säätörakenteet ylös, niin se luonnonvirtaama vesi muodostaa siihen aallon, missä voi sitten harrastaa eri urheiluvehkeillä, surfilaudalla, kajakeilla, bodyboardeilla, suppilaudoilla. Ne tämänhetkiset melojat, ne liikkuu näiden aaltojen perässä silloin sesonkin aikaa muutenkin. Niin nyt jos se toimisi koko kesän, niin kyllähän ne varmaan täällä pysyisi enemmän kuin tällä hetkellä. No paikkanahan se olisi sen takia aivan loistava, kun se on keskellä kylää. Se olisi helppo tulla harrastamaan. Autolle löytyisi parkkipaikka helposti. Sitä on helppo katsoa joka lajalta. Siinä on silta vieressä, mistä sitä voi seurata. Ja siitä olisi iloa myös niille, jotka ei harrasta sitä. Siitä olisi virikettä koko kylälle niin, että sitä voi seurata ja muutkin turistit tulisi sitä ihmettelemään. Ja kyllähän aina kun ihmiset pysähtyy paikalle, niin kyllähän ne sitten myös ostaa paikallisia tuotteita ja palveluita siinä samalla. Tämä on edistynyt tosi hyvin. Aivan erittäin hyvin. Joka käänteessä on ollut vaan yllättynyt, että miten hyvin se on otettu vastaan joka puolella, eikä oikeastaan vastakaikua tullut juuri missään. Ja meillähän tähän hankkeeseen, niin tässä ei rakenneta mitään konkreettista, vaan tässä vasta selvitellään ne mahdollisuudet ja toimintatavat niin, että me saataisiin aikaiseksi aalto Muonioon, että päästäisiin sitten oikeasti harrastamaan. Mä toivon, että ensi vuoden syksynä sitä rakennettaisiin, mutta se voi olla aika positiivinen ajatus, mutta se ei haittaa mitään. Jos jonkun vuoden päästä surffataan, niin se olisi enemmän kuin siistiä.